Ja taas Kiljulantrinkin arvosteluja. Vuorossa Ice Lemon, Marli, raikas, jäätee, juoma. Ja no. En mä tiedä. Jäätee mäinen, kiljumainen. Ei hirveästi peitä makua. Itse pidän sitä oikein mahtavana Kiljulantrinkin. Jos edelleenkin, jos tykkää kiljun mausta. Ihan ok. Tietysti riippuu sitten, käyttääkö kyseistä juomaa lantrinkinä vai pienenä mausteena tai värintuojana. Niin, tätä vähän vielä jos hifistelisi tällainen jonkinlainen esimerkiksi tämmönen Kinky Island Iced Tea tai tämmönen voisi olla ihan toimiva miksi niinku, tai jotain niinku pientä jotain ekstraa tähän voisi kyllä lisätä, mutta ihan tämmönen perus, mutta ei edelleenkään koko illan juomana suositeltava. Tai ainahan kaikki minkä tahansa kanssa kiljua juonissa on suositeltavaa, mutta parempiakin vaihtoehtoja löytyy. Tämä on kuitenkin melko kallista tavaraa, €60 litra. Ei oo hintansa arvoinen. Paljonko me annetaan tälle pisteitä? Ei tää paha oo. 2. No, 2/5. Mutta voi olla 3/5. 2, koska se on niin kallista. Selvä. Näihin tunnelmiin ja kuulemiin.